Oikein hyvää iltapäivää ja tervetuloa seuraamaan yleisurheilukauden suomalaista avausta. Olemme täällä Perämeren pohjukassa Kemissä ja tuolla taustalla näkyvät Kemin kuuluisa lumilinnan viimeiset jäännökset, eli luntakin vielä on, mutta suurin osa siitä on jo sulannut. Maastojuoksun Suomen mestaruuskilpailut edellisistä kisoista Ahvenanmaalla Marjanhaminassa on aikaa puoli vuotta. Miksi siirto nyt jälleen kevääseen? Tästä tehtiin kysely kenttäväältä ja seuraväältä ja mielipiteet meni suunnilleen puoliksi ja se johti sitten tähän ratkaisuun, että tultiin taas kevääseen, missä useimmiten SM-maastot ovat aina olleet. Tämä rata, joka tässä vieressämme on osittain nurmipintainen, se näyttää aika hyväkuntoiselta. Rata on nopea ja suhteellisen helppokin sanoisin, mutta se on oikein sopiva tässä vaiheessa huomioiden nämä Kemin olosuhteet, että täällähän olisi voinut olla hyvinkin lunta, niin kuin kuvassa näkyy. Niin, täällä aamulla hieman tulikin lunta, mutta nyt taivas on kirkastumassa. Radan pituus on 2 kilometriä, mutta tarkistusmittaus osoitti, että siinä taitaa olla 100 metriä lisää, eli matkat eivät ole aivan nämä 12 ja 4 kilometriä ja 6 kilometriä, kuten on suunniteltu. No näin on, että 12 kilometrin juoksijatkin juoksee sen 6 kertaa, jolloin se on 12,6, ja tämä tietysti hiukan vaikuttaa niin loppuaikoihin. Kun otetaan miesten lyhyt ja pitkä matka ja naisten kilpailu, ketkä ovat Lasse Mikkelsonin suosikkia näille matkoille voittajiksi? Naisten Annukka on tietysti naisissa ykkönen, mutta miesten 12 mielestäni tulee oikein tasaväkinen kilpailu. Siellä on monta ehdokasta ja sitten miesten 4 kilometriä aina mielenkiintoinen. Uskoisin, että Matin Lauri, Marko Kotila ja sitten Jukka Savoheimo ratkaisee tämän miesten 4. Tätä on poissa muun muassa Samuli Vasala, joka on ollut jalkaleikkauksessa pariinkin kertaan. Ja myös Päivi Tikkanen. Onko muita tällaisia tärkeitä poisjääntejä? No ensi kesän kometta tulee varmaan olemaan Janne Holmeen ja hänen ohjelmiinsa. Tämä nyt tällä kertaa ei sopinut, että ahvenomaalaiset ovat aina kulkeneet omia teitään. Ja Jannehan voitti puoli vuotta sitten Marjahaminan SM-maastot 22 vuotta sitten sarjan. Mutta muuten kyllä mun mielestä täällä ovat ne, jotka ovat parhaassa kunnossa. Ja Samuli Vasalakin on kuntoutumassa. Juuri äsken keskustelin asiasta Kari Sinkkosen kanssa ja hän kertoi, että Samuli kuntoutuu pikkuhiljaa. Hyvä, lähdetään katsomaan kauden avaus yleisurheiluja ja nythän ollaan SM-tasolla ensimmäistä kertaa Kemissä. Ensimmäinen kilpailu täällä Kemissä on naisten 19-vuotiaiden 4 kilometriä ja 3 juoksijaa on tehnyt ensimmäisen 2 kilometrin jälkeen pesäeron muihin. Siellä on numero 16, joka on Minna Nummela, yksi tämän kilpailun ennakkosuosikeista. Minna Myllykoski jäi pois. Minna Nummelahan voitti nuorten Suomen mestaruuskisoissa sekä 800 metriä että 3000 metriä viime vuonna. Ja hänen perässään on sitten siellä myös tuttu 10 000 metrin juoksija Kalevan kisoista, hopeamitalisti Tuula Laitinen. Ja sitten siellä on Tuimalan sisaruksista Anni Tuimala mukana kolmantena. Näyttää siltä, että Minna Nummela ottaa tässä nyt sitten 19-vuotiaiden 4 kilometrin voiton. Ja sieltä on Tuula Laitinen tulossa seuraavaksi ja Ulla Tuimala on sitten kolmantena. Minna Nummela ottaa Myllykosken poissa ollessa selvä voiton tässä, 10-15 metriä eroa. Sitten Tuula Laitinen tulee kakkoseksi ja Ulla Tuimala on kilpailun kolmas. Näin kilpailu ratkeaa kutakuinkin ennakko-odotusten mukaan. Minna Nummelahan oli viime vuonna 17-vuotiaiden kakkonen. Hävisi silloin Minna Myllykoskelle 17 sekuntia, mutta nyt ikäluokkaa ylempänä 19-vuotiaissa. Minna Nummela on maastojuoksun Suomen mestari 4 kilometrin matkalla. Minna Nummelan voittoaika 14.24. Tuula Laitinen jäi 3 sekuntia ja Ulla Tuimala 6 sekuntia. Janni Tuimala, Ullan sisko, 18 sekuntia voittajasta. Viime vuoden voittaja Minna Järvenpää on kuudentena ja siskoksista toinen, viime vuoden kakkonen Mari Järvenpää nyt viidentenä. Sitten Heidi Sundberg viime vuoden kolmonen ja Riikka Mustonen kahdeksantena. Näin naiset, 19-vuotiaat 4 kilometriä.
Naisten 22-vuotiaiden 4 kilometriä on seuraavana ohjelmassa. Ja viime vuoden voittaja Kankaanpään seudun leiskun Johanna Risku on kilpailussa numerolla 1. Kaiken kaikkiaan tässä kisassa on mukana 26 osanottajaa. Viime vuoden kakkonen Anne Norbu Vaasa Idrottselskap on jäänyt tästä pois. Elisa Ahola, numero 4, on yksi suosikeista, samoin Pauliina Sormunen, joka voitti 98 19-vuotiaiden maastomestaruuden. Sormusen numero on 8, sitten 12 Anette Björkgård, kannattaa mainita. 13 Johanna Kanala, 14 Liisa Santaholma ja 21, joka vilkkuu siellä kolmantena, neljäntenä, eli Suvi Myllymäki, joka viime vuonna oli 19-vuotiaiden 4 kilometrillä neljäntenä. Näytti siltä, että 21-vuotias Johanna Risku otti heti kärkipaikan, kun lähdetään täältä Sauvosaaren urheilukeskuksesta maastoon. Tässähän juostaan siis 2 kilometrin lenkkiä aivan tässä Sauvosaaren urheilukeskuksen ympärillä, ja mansikkanokka on tuo kauimmaisin paikka, missä lenkki kiertää. 26 osanottajaa siis mukana, 22-vuotiaiden 4 kilometrillä, ja Johanna Risku heti kärkipaikalla. Siellä oli myös Pauliina Sormunen hyvin kuvissa mukana, samoin Suvi Myllymäki. Numero 14 on Liisa Santaholma, hänkin yksi suosikkijuoksijoista, joten alkutaipaleet mennään aivan suosikkien vauhdissa. Viimahan on aika pureva täällä Perämeren rannalla. Tuuli on jonkun verran yltynyt aamupäivän jälkeen ja pilviäkin on tullut taivaalle lisää, mutta juuri tällä hetkellä sadetta ei ole. Viima on kova, joten se tekee varmasti tästä radan kiertämisestä raskaan. Näin mennään. Viime vuonna siis kärjen järjestys täällä naisten 22 kilometrin maastojuoksumatkalla oli Johanna Risku, Anne Norbu ja Lotta Soini. Viimeksi mainitut kaksi kilpailijaa eivät nyt ole mukana. Siellä maastossa mennään ja todellakin Johanna Risku johdolla. Neljä juoksijaa on erottautunut muista kilpailijoista ja todellakin Johanna Risku edelleenkin vie tätä kisaa, kun on tultu ensimmäiselle väliaikapaikalla jäässä 4.46, eli nyt on juostu tietysti runsas kilometri, kohta tulee täällä stadion alueella 2 kilometriä täyteen. Siellä ovat Johanna Risku, Pauliina Sormunen numero 8, Anette Björkgård numero 12, 21 Suvi Myllymäki, ja tässä kääntää Hilkka Okkonen kohti stadionia ja kohta hänelläkin 2 kilometriä täynnä. Johanna Risku on tehnyt selvää pesäeroa kanssa kilpailijoihinsa, kun mennään jo toista 2 kilometrin lenkkiä. Maaliin on matkaa runsaat 1,5 kilometriä ja Johanna Risku on jättänyt vakavimman haastajansa Anette Björkgårdin jo 100 metrin päähän. Björkgård oli 98 19-vuotiaiden 4 kilometrin kakkonen, kun voittaja oli Pauliina Sormunen. Johanna Risku käytti tähän 4 kilometriin aikaa Ahvenanmaalla voittaessaan 14.29. Nyt puoleen matkaan hän käytti aikaa 7.24, joten aika on heikompi kuin Ahvenanmaalla, mutta maastoissahan ikinä näitä aikoja ei voida näin vertailla. Johanna Risku näyttää olevan menossa kohti toista perättäistä voittoa 22-vuotiaiden 4 kilometrin maastokisassa. Johanna Risku on jo stadion alueella. 21-vuotias Kankaanpään seudun leiskun edustaja on kerännyt jo urallaan Suomen mestaruusmitaleita. Kalevan kisoissa hän oli viime kesänä 1500 metrin kolmas, 800 metrillä neljäs, ja 22-vuotiaiden Suomen mestaruus tuli 800 metrillä ja kakkostila 1500 metrillä. 170-senttinen Johanna Risku uusii viimevuotisen maastomestaruutensa 22-vuotiaiden sarjassa ja on tulossa kohti maalia. Toisena tässä vaiheessa on Anette Björkgård ja kärkikolmikko on aika selvin eroin ottamassa mitalit. Pauliina Sormunen on kolmantena. Mutta tässä tulee siis Johanna Risku ja hän ottaa 22-vuotiaiden Suomen mestaruuden. Miesten 17-vuotiaiden 4 kilometrillä Matti Räsänen voittajalla 13.09. Hannu Lappi oli
toinen 13.15 ja Henri Kopsala kolmantena 13.21 ja nyt 14.33 kutakuinkin voittaja Johanna Riskun aika 22-vuotiaiden 4 kilometrillä. Siinä sitten Gamla Garleby IFN Anette Björkgård, joka tulee kakkoseksi, häviää 17 sekuntia. Pauliina Sormunen tulee kilpailun kolmanneksi. 98 voittaja 19-vuotiaissa, numero 8 Pauliina Sormunen ja 22-vuotiaiden Suomen mestari 5000 metrillä Pyhäselän urheilijoista. Ja siellä sitten taistellaan seuraavista sijoista. Neljänneksi on tulossa Suvi Myllymäki, sitten kiristää viidenneksi Elisa Ahola ja numero 14 Liisa Santaholma kuudenneksi. Ja joukkoa lisää maaliin. Tässä on jo kohta hävitty sitten minuutti voittajalle Johanna Riskulle. Numero 5 on Anne Lensu ja sitten hänen takanaan numero 26 on Päivi Lehto, joten näitä ennakkosuosikkeja aivan kärjessä. No niin, Johanna, näytät hallitsevan 2-2 ihan selkeästi. Oliko taktiikkaa, että toisen kerroksen aluksi lähdet ja ratkaisit peli? No, en luonut mitään sen ihmeempää taktiikkaa, tos ennenkin saa. Et lähdin sillä, että katsotaan nyt, ja totta kai jossain vaiheessa tarkoitus jättää porukka, mutta se nyt lähti aika itsestään siinä toisen kerroksen alussa. Eli ihan hienosti lähti näin keväällä maastossa liikkeelle. Mitkä ovat tavoitteesi radalle nyt tulevalle kaudelle? 1500 ja 800 pääasiassa juoksen ja ennätyksiä paremmaksi. Kalevan kisoissa olisi tietysti tarkoitus pärjätä ja Ruotsi otteluun sieltä. Taulukko 22-vuotiaat Johanna Risku 14.31, Anette Björkgård 14.49, Pauliina Sormunen 14.58, sitten Myllymäki, Ahola, Santaholma, Lensu ja Lehto 8 kärki. Näin kertoo oli Johanna Risku, jonka 800 metrin ennätys on 2.06.58 ja 1500 metrillä 4.22.06 viime vuodelta, joten Risku sitten radalle vaan ja parantamaan aikoja. Siinä numero 72, miesten 12 kilometrillä Santtu Mäkinen, vieressään oli Pasi Mattila, joka on tietysti kilpailun ennakkosuosikki. Toki Pasi Mattilalla vielä painaa maraton jaloissaan Ville Hautala 2, Juuso Rainio 3, Yrjö Pesonen numero 4, Toni Paunonen numero 5, Ari Paunosen veljenpoika, Teppo Jalonen numero 7, Kari Pietiläinen 8, Jukka Kero 9, Simo Järvelä 10. Ja kilpailussa mukana kaiken kaikkiaan 72 osanottajaa, siis miesten 12 kilometriä, eli maaston pitkä matka miehille. Viime vuonna lokakuussa Ahvenanmaalla Pasi Mattila otti voiton. Mattila voitti kilpailun ajalla 35-31, Ville Hautala 35-49 ja Juuso Rainio kolmantena 36-45. Ja melkoinen tungos tässä varmasti on. Ahvenanmaallahan oli heti tuon lähdön jälkeen aika tiukka käännös. Nyt lähdetään Sauvosaaren kentän nurmen pintaan. Ja ryhmä 72 juoksijaa lähtee tavoittelemaan siis Suomen mestaruutta. Kolea kylmä sää, tuuli puhaltaa ja siinä numero 1 keskellä on siis Pasi Mattila. Ikää 30 vuotta, pituutta 184 senttiä, painoa 66 kiloa. Lasse Mikkelson aikanaan valmensi, mutta nyt Pasi Mattila on ottanut nämä omansa ja vaimonsa valmennusasiat komentoon. Ja nyt lähdetään taivaltamaan sitten tätä 2,1 kilometrin rataa 6 kertaan, eli 12,6 kilometriä tulee loppujen lopuksi juoksijoille matkaa taivallettavaksi. Ville Hautala, numero 2, viimevuotinen 2, ikää 31 vuotta ja estejuoksijana tunnettu Ville Hautala. Ja ennen kaikkea muistamme viime vuodelta sekä Mattilan että Hautalan Suomi-Ruotsi tai Ruotsi-Suomi-maaottelusta Göteborgista. Silloin Mattila voitti 10 000 metrin juoksun ja Ville Hautala puolestaan sitten estejuoksun, 3000 metrin esteet. Juuso Rainio, numero 3. Viime vuonna 3. tällä matkalla ja Yrjö Pesonen 3. tällä matkalla vuonna 1998, viime vuonna 4.
Suuremmista lähtönumeroista kannattaa katsoa numero 58 Ville Keihänen, RC Tavastian edustaja. Hän oli 18. Viime vuonna tällä matkalla hävisi Mattilalle 2 minuuttia 58 sekuntia, mutta tällä kaudella asiat voivat olla jo toisin. Santtu Mäkinen tietysti useaan otteeseen ollut näillä mukana, edustaa nykyisin Teivo Steyersiä. Viime vuonna Kalevan kisoissa 10 000 metrin pronssimitalisti ja viime vuonna lyhyellä matkalla 5. Ahvenanmaalla. Ville Hautala näyttää ottavan komennon kilpailussa. Santtu Mäkinen seuraa sitten tarkasti siinä. Sitten tulee Yrjö Pesonen numero 4 hänen vieressään ja koko joukko taivaltaa maastossa tätä runsaan 2 kilometrin lenkkiä. Nyt mennään tuolla Sauvosaaren kentän ulkopuolella ja tullaan sitten tuonne Mansikkanokkaan. Ollaan aivan Perämeren rannoilla. Tiukkaa joukkoa, 72 juoksijaa tavoittelemassa pitkän maastomatkan Suomen mestaruusmitaleja. Ville Hautala näyttää aloittavan oikein räväkästi tämän 12 kilometrin juoksun ja vetäisee siinä Santtu Mäkisen sitten peräänsä. 1,3 kilometriä on juostu ja siinä ovat myös joukossa Ville Keihänen ja Jussi Utriainen. Utriainen kannattaa ottaa myös mukaan tähän. Hänhän oli 10 000 metrin juoksussa Kalevan kisoissa mitaleilla, joten Utriainen kannattaa ottaa huomioon, kun jaetaan mitaleita tällä miesten 12 kilometrin matkalla. Ja koko joukko sitten siellä takana, numero 88, on kilpailun ulkopuolella juokseva Israelin Atef Hai. Mutta Ville Hautala näyttää tekevän alussa jo kovan ratkaisun, aloittaa tosi kovaa tämän 12 kilometrin matkan, mutta yhtenä nauhana 72 kilpailijaa etenee radalla. Kärki kolmikko tekee tiukasti taivalta. Siellä on nyt sitten ajettu kiinni Ville Hautala ja kärkeen on sännännyt Jussi Utriainen, viime vuoden Kalevan kisojen 10 hopeamitalimies. Jussi Utriainen, siis Seinäjoen urheilijoiden mies, on ottanut komennon. Sitten tulee Ville Hautala ja Santtu Mäkinen. Pronssimitalisti Seinäjoen Kalevan kisoista on kolmantena. Tämä kolmikko näyttää nyt tekevän pesäeroa muihin. Ensimmäinen 2 kilometriä juostiin aikaan 6.20 Ville Hautalan johdolla, mutta nyt tämä kärkitrio on siis aivan yhdessä. Ja tuolla kumpareiden takana ei ahdistelijoita näy, joten tämä trio saa tehdä tiukasti töitä. Ja Ville Hautala näyttää ottavan jälleen komennon, Santtu Mäkinen perässä ja sitten Jussi Utriainen kolmantena, kun tullaan 3,3 kilometriin. Runsaat 10 minuuttia on käytetty aikaa. Pasi Mattilan viime vuoden voittoaika oli 35.31 ja nyt käy sitten ero muuhun joukkoon, kun kolmikko Hautala, Mäkinen, Utriainen katoaa sinne maastojen kätköön. 2, 4, 6, 8, 9 juoksia oli tuossa letkassa, mutta tässä tulee seuraava. Siinä ovat Pasi Mattila ja Keihänen, Ville Keihänen. Ja sitten tätä letkaa, jossa oli 9 juoksia, johtaa Juuso Rainio. Mutta eroa on tullut jo kärkitrioon yli 0,5 minuuttia. Tämän ryhmän kärjessä on numero 26, joka on Pekka Rantakari Helsingin kisaveikoista. Ja joukkoa riittää edelleenkin yli 70 juoksijaa tavoittelemassa mitaleita ja pistesijoja maaston mestaruuskisoissa, matka 12 kilometriä. Miesten 12 kilometriä on juostu yli 0,5 matkaa. Nyt tullaan 8 kilometriin tänne Savosaaren stadionille. Ja Jussi Utriainen vetää joukkoa, tämä 175-senttinen, 57-kiloinen Seinäjoen urheilijoiden edustaja. 21-vuotias Utriainen vetää Santtu Mäkistä perässään ja Ville Hautala on tämän kaksikon kyydistä joutunut edellisen kierroksen aikana jättäytymään. Hautala on noin 70.